On se vaan ihanaa herätä, kun salkkarit on menossa. Kello on 8 ja mä nousin äskettäin. Tai no, vittu, mulla on lamput toimittaa, mä töpsätit pois. Tai en mä noussu mihinkään, kun mitään noussu, kun mä ensimmäinen tehtävä aamusi on laittaa paita ja housut ja valvontakamera päälle. Sille lähtee kyttäykset menomaan. Joo, hyvin lähtee taas salkkarit. Kohta Niko tulee suoraan ja näkee, kun nää on saunassa ja vittu. Tää on kyllä oikeesti perseestä, kun puhelin, niin mulla on taas koko päivän sounut, kun mä yritän nukkua. Mä nyt laitan äänittömälle nyt. Taas on koko päivän puhelimet soinut. Mä yrittänyt nukkua tässä semmosen 12 lähtien 9 tuntia. Niin tota, helvetin tunnilla. Joka helvetin tunnilla joku soittaa. Ja vielä eri tyyppi. En oo vastannut. En kellekään. En yhdellekään ihmiselle. En oo vastannut kyllä. Siis se on kyllä jännä, miten niinku ihmiset jaksaa niinku vaan soitella. Eihän ne tietenkään tiedä, että mä oon nukkumassa, mutta kyllä nyt mua silti vituttas hieman. Mä ajattelin, että mä tänään vähän imuroin tässä. Nyt ekana mun täytyy lähteä ehdottomasti käymään suihkussa, sit mun täytyy käydä kaupassa, sit mun täytyy käydä dyykkaamassa. 3 ehdotonta hommaa. Mulla on vähän kiire, koska kello alkaa olla 8, niin mä en välttämättä kerkeä kauppaa ja mun on pakko käydä mehu ostaa ja voita ehdottomasti. Muuten mä oon nälässä täällä viime yön. Voi vittu näitten hommel, että mulla niinku vituttaa saatana nuo kellotkin oikeesti. Ei voi olla mikään hiljaa. Miksei tosta niinku semmoista heräämismagneettia, että aina kun täällä kävelee joku, niin silloin tää niinku vaimeni. Voi jumalauta, että on ärsyttävää oikeesti. Mä koitan etsiä itselleni vaatteita täältä maalipurkkien sijasta, mistäkään mä löytäisin itselleni hyviä vaatteita. En mä löydä vaatteita. Oi herran pieksut sentään on. No mikä tässä? Tässäkin olisi ollut joku läppärin muutoja. Täällä on näitä ollut. Näitä olisi ollut täällä, kun mä yksi päivä nimittäin etin noita. Ja en muista kuka. En mä sit löydä. No, vaihdetaan nyt paita sitten. Se riittää. Täytyy tosiaan lähteä käymään suihkussa ehdottomasti ja sen jälkeen käymään saman tien kaupassa. Ja tästä lähtee niin mun päivä käyntiin taas ja nyt jos mä olisin jälleen kerran nyt yötöissä, niin voisin lähteä vaikka lehtiä jakamaan tulevaksi yöksi. Ei tässä muuta kuin suihkuun ja siistiytymään ja sen jälkeen töihin. Hyvin olisi aikaa ollut kondiksessa, mutta en oo yötöissä, kun ei yötöissä voi olla. Sekin on niin kyllä niin vittumainen homma, että mua niin kuin kyrpii oikein suoraan. Mä voisin jotain hyödyllistä tehdä niin kuin ihmisten hyväksi niin kuin tälle öisin. Ei oo hyödyllistä. Otetaan läppärit kiinni ja lähdetään. Mun täytyy tosiaan siivota täällä jossain kohtaa ja kahvit juo, mutta mä en vielä kerkeä. Täällä on kaikkea siistittävää, joten jatketaan. Joo, elikkä tuli käyty tuossa kaupassa nyt sitten välillä ja täällä on kylmä. Tai täällä vaan ulkona. Hyytävän kylmä. Sitten tuli käytyä suihkussa. Kello on kohta 9, eli just kärkäsin. Sitten kävin vielä dyykkaamassa. Täyttä nollaa. Mä en kyllä huomenna mä en jaksa käydä outo kuin mun dyykkaus salaisessa paikassa. Ihan sen takia, koska se ei talvella löyty yhtään mitään. Siis joku läppäri, mikä tai siis jotain roinaa löytyy silloin tälleen, mutta tälle arkipäivänä niin kukaan ei tuo mitään, ihan oikeesti. Siinä ei niinku tule mitään. Mutta koskaan kun ei voi tietää, niin aina on tietysti semmoinen pikku pelko päällä, että jos tänään olisi ollut jotain, tai jos on ollut, koska mä en, on voinut olla joo, mutta joku on käynyt dyykkaamassa, niin joo. Että tässä pitäisi sitten olla niinku ajallaan, mutta mä en ole ollut ajallaan. Nyt mä kävin tiskit tekemässä, pitäisi uusia kuppeja tehdä, ja ajattelin, että mä aloin tuon siivouksen nyt sitten, imuroin, ja päräytän täällä luutut menemään ihan kunnolla ja tämän jälkeen sitten
vähän kahvia, aamukahvia ja aamuleipää piti ostaa Sivasta tämmönen puolikas pussi, kun ei ollut isompaa, niin ostin tämmösen pienemmän. Tuota, on muuta sitä vanhaa kekkesiä jäljellä saman verran vielä tossa ja tämmöstä, että tästä niinku lähtee tää Masan yökäynti. Voitais tehdä tämmönen yövideo. Kuinka minun yö niinku lää, onks tää nyt semmonen yövideo sit? En minä tiedä, kai tää nyt sitten on kello 9. Ja jos mä olisin jossain yötöissä, mä olisin lähtenyt töihin justiinsa. Ja vitsi, että mä haaveilin äsken, että siellä on kaatopaikka, yön työntekijät oli kuorma-autollaan menossa. Voi joi jai, että vitsi, hienoa. Mutta ei muuta kuin siivoilemaan. Masan ilta ei kun jatkuu vaan. Elikkä tosiaan kello näyttäisi olevan tossa 20 yli 9. Ja tilanne on nyt se, että aamukahvit on tulossa. Nyt on imuroitu, nyt on pyyhitty pölyt. Tehty tämmönen perussiivous. Studiossa on lämmintä 18,5 astetta aika hyvin. Mulla on tuolla uusi mittari, mä dyykkäsin roskiksesta tällaisen. Tosin se vaihtuu kohta ihan kun tätä heilutellaan. Mä vaikka tuohon tulee 19 astetta tuli heti, että heilahti. Tuota niin. Tuo tulee tänne studioon johonkin kohtaan varmaan. Huomenna perjantai, tänään on torstai-ilta ja tosiaan mullahan menee nyt perinteisen tapaan yö valvoessa ihan sen takia, koska mä oon nukkunut päivän ja täytyy kyllä sanoa, että kyllä mä olisin voinut nukkua pidempään. Mä olisin halunnut nukkua silleen, että kukaan ei ole soittanut mulle ja silleen, että mikään kellokaan ei ole soinut. Mä en muista, että mulla kelloja olisi soinut. Mä näin unta, että mä olin Joensuussa valintatalon roskiksilla. Oho, sori. Kuulokkeet eivät tykkää kamerajalasta. Näin unta, että olin valintatalolla Joensuun roskiksilla dyykkaamassa ruokaa ja se kaupan piti olla kiinni. Ja jos kaikkihan nyt tietää, millainen Joensuun valintatalon roskiksen takapiha on. Elikkä se on pihamaa eikä mikään sisäpiha tai mikä tällainen. Ja tuota, kumminkin niin tilanne nyt oli sitten se, että se oli kumminkin jonkinlainen sisäpiha tai tämmönen joku jännä puoliksi halli suurin piirtein. Ja mä menin sinne sitten sinne paikkaan ja tuota, niin sitten sinne tuli myyjä, mä löysin hyvää ruokaa, mä ajattelin, että ihan jees. Mä olin alussa katselemassa jotain roinaa tai tämmöstä, mutta löysin sitten ihan tämmöstä tavallista piimää kuin jotain banaaneja sun muita tällaisia. Ihan jees tietysti sitten. Mä otin vaan sitten. Myyjä tuli sinne ja en mä oikeastaan mitään kerätty juttelemaan. Ja sitten sillä soi puhelin. Joku soitti sille jotain. Mä en muista mitä se jutteli sen kanssa. Ja tuota niin. Sitten mä löysin sieltä semmoisen helvetin hienon näköisen juotosaseman. Semmoisen yksikön tavallaan labrakäyttöön. Elikkä tämmöisen upotettavaan tämmöiseen, että suurin piirtein vehkeet, sisäkalut näkyy sieltä, jos siellä ei ole, jos ei ole upotettu mihinkään, eli tämmöinen niin kuin, tämmöinen laite, eli siihen tulee kolvi juotin suoraan siihen kiinni ja tota niin tämmöistä, ja tota niin, sit katsoin, niitä oli kolme roskiksen päällä, semmoisia biopönttöjä, niiden päällä oli kolme niitä, mä ajattelin, voi vitsi, nyt on löytö taas vaihteeksi, että voi että, no, sit kun mä ootin, että myyjä lopetti puhelun, mulla soi puhelin, heräsin. Voi vittu, mua vitutti oikeesti. Mä en niinku ymmärrä. Siis mä en tiedä kuka soitti. Mulla soitti 10 ihmistä tänäänkin. Mutta voi vitsi, mä olisin halunnut kysyä siltä, että olisiko se saanut antaa mulle tiaksaa tinaimurin. Oikeesti alkoi harmittaa jälkikäteen. Näin se vaan oikeesti on. Mietitään uniakin ja unian maailmaa, niin
joku pilvenpolttaja veikkailee, että saisi paljon kannabista ja haaveilee siitä. Ja sitten kun unessa on, niin voi vitsi, että niin toteutuu. Niin voi vitsi, että on äkäinen, niin jos herää, että se ei olekaan totta. Niin mulla on vähän sama asia, että mä olin niin hieno juotostinaimuri. Ai että. Laitoin Helsinkiin viestiä ja kyseli yhtä yksikköä. Kun mulla on oikeasti, mä oon ihan PA. Mä ostin viimeisillä rahoilla leipäpussin, voipaketin ja 3 litraa mehua. Eli mä oon ihan PA nyt. Mulla ei yhtään rahaa. Tai on mulla, tilillä on 10 euroa, mutta mä en ole kerran käyttänyt korttia missään maksuvälineenä. Mä yleensä maksan pimeästi ja yleensä mä maksan käteisellä, pälä. Mä en jaksa tuota korttipolitiikkaa. Mä en vaan suoraan sanottuna osaa käyttää. Jos mä menen kauppaan, niin mä en vaan jaksa ruveta mitään numeroita näppäilemään. Siellä on 1000 kilometrin jono sillä takana, niin onko siitä kiva siinä möllistellä, kun en muista numeroonsa mikään koodi. Eli no kyllä mä sen käytän, jos pakko on, eihän tässä muu auta, että jos rahat loppuu kesken. Niin Masaradion tilillä kyllä on. Ja tämmöstä, että ei siinä mitään. Tämmöstä meininkiä. Mulla on 3 euroa suurin piirtein taskus. Mä ajattelin, että jos mä käyn vielä mehua ostaa viikonloppuna tai lähetyksen jälkeen. Mutta ei mulla ole varaa mihinkään grilliruokia tai mitään tällaisia. Että nyt jää pizza saamatta, mutta leipää sitäkin enemmän syödään sitten. Että ei meillä tietäisi kumminkaan ole. Että huomenna pitäisi tulla 20. Tiistaina pitäisi tulla 90. Siinä on yli satku jo. Ja sit jos näitä yksittäisiä koneenostajia on, niin ostakoon noita romuja. Kyllähän tuon romuostajia on mukavasti nyt liikenteessä lähiaikoina ollut ja mä oon saanut rahaa, mutta tosin mä oon kyllä tuhlannut sitä sitä mukaan, kun mun on pakko ollut tuhlaa, että mä pääsen niinku kulkemaan elämää. Miuku on täällä. Meu. Rau. Niin, siellä Miuku on. Voi että. Miksi ei Miuku kattele sinne alaviistoon? Miksi? Miksi te voi katsella tänne yläviistoon, hei? Kato tänne. Tänne yläviistoon katsella. Tänne. Tänne. Voi että. Sulla on täällä oma paikka, onko? Onko oma paikka täällä? Häh? On. Minkälaista on Miukun tunnelmat? Häh? Onko 10/10? Häh? Jos päämäärä on 10, niin onko 10? Onko? Onko joku 10? On 10, voi vitsi. Se on hieno homma. Todikka aamu kahvia kävin muuten ihan tiskaamassa. Täältä löytyy Masaradion kuppia tosta ensimmäisenä. Tää on muuten hyvää mainostusta aina kun mä otan nää. Aina kun mä teen jotain täällä, aina tuo logo näkyy tossa. Yllättäen hyvässä paikkaa kumminkin pistin. Aamu kahvia tosiaan ja tuli nyt sitten ihan tiskattua tänään. Ja tommosta, että eipä mitään. Huomenna olisi perjantai viikonloppua kohti. Mikäköhän leffa tuolla mulla? Näyttäisi hyvältä kotimaiselta. Viikonloppua kohti ja sori, kamera vääristää aina. Ja sitten lauantaina lähetystä. Se on kuulkaas viimeinen 2-vuotislähetys. Ensi viikolla meillä on 24 tunnin suoralähetys tulossa Masaradion 3-vuotissyttäreille. Muistakaa tulla jo aamu 9:stä alkaen kuulolle. Siis ihan fakta oikeesti on se, että mä oon siellä teitä varten, enkä om itseäni. Sitten meille tulee vieraita. Ja mä laitan tänään viestiä eräälle ihmiselle, joka laatii nyt listat. Niin joko huomenna tai viikonlopun aikana tai viimeistään maanantaina tulee se ajolista tai semmonen lista. Mä itse tiedän, mitä meille tulee olemaan. Kiva ohjelmaa kyllä, mutta mä en kerro vielä sitä teille, te näette sen kyllä. Ja Masaradion dokumentti ilmestyy ensi viikolla. Sunnuntaina 00:00, kun uutiset vaihtuvat tasatunneeksi ja akun tunti loppuu, niin silloin Masaradion dokkari ilmestyy ja silloin bileet meinaa. Te YouTube-pilaiset saatte 30 minuuttia minun elämästäni ja radiolähetyksestäni vuosien varrelta ja minun historiastani tietää suorastaan, että ai että kun on ihanaa, eks vaan? Nyt me otetaan leipää. Mulla on tossa salkkarit. Mä katson huomisen salkkarit ennakkoon. Tosta seuraavana, mutta ennen sitä otetaan tosta vähän leipää. Siihen me tarvitaan, siihen leivän alustalle tarvitaan tämmönen pahvilauta, niin meillä ei oo porvarempia. Täältä.
Tää nyt tos 6 palaa nyt alkuun. Ne loput 6 menee tohon aamuyölle sitten, että pärjäillään. Revitään ne auki ja tuota... Sittenhän sille työnnetään nää mikroon, eli lämmitetään näitä vaan ihan sen takia, että ne pehmentyy hieman. Noin, ne menee nyt siellä. Ja sitten otetaan täältä voita. Voita otetaan täältä ja sulatetaan tää voi sitten niinku ton mikroleipien päälle. Oi. Mä en oikein tiedä mitä mä alan vielä yöllä tekemään. Nyt mä ainakin alkuun tässä sillailee koneella juon aamuvahvia ja... Niin hei, huomenna on taas Joensuun reissua. Mä ajattelin, että huomenna pitäisi varmaan lähteä kello 12 aikaan Joensuuhun dyykkaamaan uutta tavaraa. Sieltä tulee hyvää matskua, kun te ette tiedäkään mitä on tulossa. Ja näette sitten, olkaa kanavalla ihmeessä. Tämmöstä. Tän syökö kissa vähän voita? Syötsi miuku vähän voita. Äläkä tiputa sitä. Syö se. Hyvä. Noniin, hieno kissa, söit voikin paljon. Sä oot vähän rasvoja, miuku. Niin, sä oot rasvoja. Kasvirasvoja sä oot vähän. Talvella niin huonosti tulee niitä, niin voi että. Kattokaa, tästä niinku tietää kuka on niinku vallannut tän koko kollaasin, että meillä on hyvät tää valaistut. Täällä on sinistä valoa LED-lamppuina ja tuolla on sinistä valoa ja... Ai vittu, kun alkaa mahan koskemaan tää pölpöttäminen ja... Hössyttäminen tässä taas. Otetaan taas nyt, oho, nää on vähän liian kuumia nyt. Tästä leipää ja sit sen tota kunniaksi sitten, te ette kyllä nyt perkele nää sitten taas. Niin kun näettehän te, tää on aika laaja tää kuvakulma yllättävää. Vaikka niinku luulis, että ei olisi, mutta tuosta leipää ja sitten vetästään tästä. Tässä on niinku tän päivän päivällinen. Oon mä tossa vähän lettuja syönyt aikaisemmin tänään ja niillä pärjääkin. Vetästään tästä näin ja sama homma näissä. Vetästään näin ja pahoittelen näitä mun hiuksia. Mä en muuten ymmärrä tuota asiaa. Tuosta oli lauantaina radiossa puhe tuosta hiushommasta, että... Siis... Minkä ihmeen takia ihmisten pitää niin kun... Siis... Tietysti onhan se hienoa... Onhan se kohteliaisuutta, että jos mä sanon vaikka jollekin hienolle naiselle, että... Hitto, että sulla on hieno hame. Että saaks mä tulla kurkistaa se alle. No nyt totta kai kohtelia, tai voi se ottaa kohteliaisuuteen taas kohtaan, mutta siis että niinku voi niinku, mä tuun varta vasten sun niinku, vaikka sun työpaikalle sanomaan, että herra jesta, sulla on hieno toi paita, tai ei hieno, vaan sanotaan nyt sitten toisinpäin niinku näitä kommentteja, mä en oo ainut, jolle näitä tulee, se on meinaan jokainen pitkä tukka, mikä tietää täällä, niin se on kaikilla tää sama romba, mitä mä oon lukenut ja kattonut tuolla, että niinku, siis, onks, mikä niinku on tämmönen, onko ihmisen perusvelvollisuus mukaan ajaa hiukset ja olla semmonen niinku normaalin näköinen? Mikä on normaalin näköinen? Miten se luokitellaan? Tällaisia mä niinku ymmärrän, miksi ihmiset, se on hienoa kyllä, että te niinku pidätte huoli mun ulkonäöstä, että mä näyttäisin paremmalta ja tuota niin, ns niinku uskottavammalta, kun mulla olisi lyhyet hiukset ja kauluspaita ja tämmösen niinku toimitusjohtajan näköinen, mutta tuota niin se, että kyllä mä tiedän se itsekin, mutta ei niinku tarvi kertoa sitä mulle, että mä näyttäisin niinku paremmalta, että ajan noin hiukset, että kyllä niinku tiedän itsekin, että mä näytän nyt ihan niinku olisi joku viemäristä tullut rotta, mutta mua ei niinku haittaa paskaakaan niinku se, että niinku, mä tiedän kyllä sen, että te tuota, mutta mä en vaan ymmärrä, että tää odotat, että Mä en vaan ymmärrä. Siis kai se kuuluuko se sitten tähän YouTubeen, että toisista pidetään huolta ja niillä moitetaan, että nyt huono paita, paita, musta paita, ei valkoista, musta paita. Sitten joka musta paita. Miksei niinku vaatteessa sitten, että miksi sulla on varkut jalassa? Miksi sä laita verkkarihousuja? Miksi sä käytät varkkuja? Ei ne sovi sulle. Tämmöstä. Ja sit jos on pitkät hiukset, niin tota,
Tää on niinku ihan käsitte. Mä en niinku ymmärrä itse tätä ollenkaan. Mä en tiedä mikä tässä on, että miksi niinku kaikilla tällaisilla. Tietysti sehän voi olla, että ihmiset kattoo, niin tulee niinku semmonen olo, kun heti kiinnittää huomiota, niin tulee semmonen olo, että mun pitää niinku leikata. Miksi mun pitäisi leikata hiukset? Tietysti mielipiteitä on monia, että mä näyttäisin paremmalta tai uskottavammalta tai tällaista, just tällaisia. Mutta tuota, niin miksi pitää kertoa? Mä tiedän sen ihan hyvin. Mä menen parturiin jossain vaiheessa ihan varmasti. En ole jäämässä loppuelämäksi, niin huomioon niitä ei ole vielä tullut paljon. Kunhan niitä alkaa tulla paljon, mä ootan pari kuukautta tässä vielä. Mä käyn, kun tasavuosi tulee, niin mä käyn sitten parturissa ja mä näytän teille, että kuinka mulla on kasvanut vuodessa hiukset. Siis tasan vuodessa päivälle ja minuutille ja tuota, tunneittain, että voitte niin kuin katsoa, että mistä mihin. Ehkä. Tai sitten mä teen teille yllätykseen, mä en vaan joku päivä ja näytän teille. Mutta, tuota, miksi mun pitäisi niinku ajaa hiukset? Siis mä en niinku ymmärrä, miksi mä en niinku ns. Saa olla tällainen. Et siitä ei moitittaisi tai että mä niinku sanottais, että tää on niinku hyvin hauskaa mun mielestä, että mikä tässä on niin kauheeta. Asia ei kumminkaan niinku vaikuta mitenkään mihinkään Suomen tilanteeseen, niin miksi tämmöstä pitäisi niinku edes huomioida? Mitä järkeä? Ei muuta kuin hyvää iltaa vaan ja päivää ja mä alan katsoa salkkareita ja tästä lähtee mun päivä käyntiin.